Syksyllä Helsingin käräjäoikeudessa alkaa oikeudenkäynti, joka uhkaa venyä ennätyspitkäksi. Hakupalveluyhtiö Directan johto on syytettynä törkeästä petoksesta, sillä Directan epäillään markkinoineen palveluitaan petollisesti. Samaan aikaan Directa perii tuhansilta asiakkailtaan maksamatta jääneitä laskuja. Directalla on siis yhtä aikaa käynnissä sekä rikos- että riitaoikeudenkäynnit. On kulunut 4 vuotta siitä, kun Taina Seppänen aloitti tietokonealan yrittäjänä Pirkanmaan Ylöjärvellä. Yhtä kauan hän on riidellyt hakupalveluyhtiö Directan kanssa. Silloin kun soitettiin, niin mulle soitettiin ja sanottiin, että on tämmöinen 020 yritysnumeropalvelu. Ne jäsenyritykset maksaa siitä semmoisen nimellisen osan tämän vuosimaksun lisäksi, joka on 29 senttiä. Ja se tulee siinä tapauksessa, jos mun tietoja kysellään sieltä heidän kauttaan. Puhelusta alkoi väsytystaistelu, joka ei ole päättynyt vieläkään. Seppänen irtisanoi palvelun muutaman kuukauden jälkeen, mutta siitä huolimatta posti toi satojen eurojen laskun Seppäsen mielestä tyhjästä. Se tuntuu ihan käsittämättömältä. Musta tuntuu, että eikö kellään ole niin saumaa puuttua tähän. Seppänen teki poliisille Directasta rikosilmoituksen. Saman ratkaisun teki yli 1400 yrittäjää. On pääasiassa kyse siitä, että nämä yritykset on halunneet jättää sopimukseen perustuvat laskut maksamatta ja tämän johdosta sitten tehneet tutkintapyynnön poliisille. 34-vuotias Ville Komppa on liikemies Directan takana. Häntä on ollut aiemmin vaikea saada kameran eteen. Mä olen halunnut keskittyä liiketoiminnan kehittämiseen. Sinun mielestäsi nämä 1400 yrittäjää, jotka kokevat, että he ovat olleet rikoksen uhrina, niin he ovat väärässä. He ovat käsittäneet asian väärin. He ovat käsittäneet asian väärin. Haastattelun perusteella Directa onkin Suomen väärin ymmärretyin firma. Yritys palkkasi vuosi sitten ammattiselittäjäkseen Jussi Lähteen, joka tunnetaan viestintäammattilaisena ja politiikan taustavaikuttajana. Tässä on kyse 70 suomalaisen työpaikan puolustamisesta. Molempia Directa-pomoja lohduttanee se, että yritys on tehnyt kohunkin keskellä miljoonatulosta. Voittokulkua varjostaa Helsingin käräjäoikeudessa syksyllä alkava rikosoikeudenkäynti. Syyttäjä on samaa mieltä pienyrittäjien kanssa siitä, että Directa markkinoi petollisesti yrityshakemistopalveluitaan. Juttu on monimutkainen ja käsittely uhkaa venyä ennätyspitkäksi. Sillä aikaa Directa perii asiakkailtaan ympäri Suomea erimielisyyksien vuoksi maksamatta jääneitä laskuja. Pelkästään Helsingin käräjäoikeudessa oli tammikuun lopulla vireillä lähes 900 Directa-juttua. Ja nyt kun rikosasiat ja sitten nämä riita-asiat kuuluu niin kuin vähän eri raiteille, niin ne voi mennä samanaikaisesti niitä käsitellään. Eli toisin sanoen laki mahdollistaa tällaisen toiminnan? Kyllä se mahdollistaa. Eikö se ole vähän arveluttavaa näiden asianomistajien oikeusturvan kannalta? Se on varmasti ongelmallista. Tähän asti Directa on omien sanojensa kaikki juttunsa, joista yli 100 on jo saanut lain voiman. Suurin osa tuomioista on kuitenkin yksipuolisia, eli toinen osapuoli ei ole toimittanut käräjäoikeudelle vastaustaan. Lopuissa sopimuksen pätevyyttä on käsitelty vain pintapuolisesti. Niillä voi olla jonkinlainen todistusvaikutus, mutta varmasti aika rajattu tässä tapauksessa. Riitaisia juttuja ovat ratkoneet useissa tapauksissa käräjäoikeuksien tuomioistuinharjoittelua suorittavat notaarit. Heistä yksi myönsi meille, ettei edes tiennyt Directan rikossyytteistä tuomiota antaessaan. Directan kanssa riitely on vienyt paljon aikaa sadoilta yrittäjiltä. Taina Seppänen lopetti päätoimisen yrittämisen kokonaan. Mä unohdin kokonaan oman yrityksen markkinoinnin. Mun oikeustaju ei voinut ymmärtää, että ei löydy Suomessa tälle konstia pysäyttää tämmöistä. Kun me ei ollut yksi, en ollut 100, vaan me ei tuhansia.